Aamuyön hevostila sijaitsee 6 kilometriä Korpilahden keskustasta ja täällä on mahdollista harrastaa Shetlandinponin ratsastusta. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa käydään tutustumassa tilan toimintaan, käydään katsomassa myös, että mitä siellä ratsastustunnilla tapahtuu ja haastatellaan harrastajia sekä tilan toiminnan johtajaa. Tervetuloa mukaan! Aamuyön hevostilan toiminnanjohtaja Tiia Vilén, mitenkä olet lähtenyt mukaan tähän toimintaan? No, 10 vuotta sitten aloitin tallinpidon ja siellä oli sitten täysihoitopaikkoja. Eli asiakkaat toi tänne hoitoon hevosia ja sitten sieltä lähdettiin sitä ratsastustuntitoimintaa myös elvyttämään sitten, kun hoitohevosia oli jonkun verran vähäisen. No entä sitten näiden hoitopaikkojen ja ratsastustuntien lisäksi? Niin mitä kaikkea teillä sitten täällä vielä on? No, tällä hetkellä tosiaan niin on Shetlandin poni, Ori, täällä siitostoimintaa harjoittamassa. Ja sitten on kesän leirit, Shetlandin poni ratsastusleirejä ja raviponileiri on myös kanssa siinä. Teillä tytöt harjailee jo hevosia. Mitä täällä on tapahtumassa? Ollaan aloittamassa ratsastustuntia Shetlandin poneilla. Joo, ja minkäs ikäiselle tuo Shetlandin poni ratsastus on tarkoitettu? 6-12-vuotiaat on tässä nyt käynyt aika runsaammitoin ja on niitä ollut kyllä 1,5-vuotiaasta lähtienkin ja hyvin on 1,5 tuntiakin jaksettu olla, että ihan leikkimielisesti lähdetään liikkeelle. Joo. Minkälainen harrastus se sitten on? No, eläinläheinen, luonnonläheinen ja kyllähän siinä tasapaino harjaantuu hyvin ja koordinaatisto toimii ja siinä lähdetään harjoittelemaan näitä perustaitoja sitten ponin kanssa, että sitten seuraavaksi. Leikin varjolla kylläkin. Aivan. Minkälaisia perustaitoja ponin kanssa tarvitsee? No kyllä ainakin pitää osata istua. Siis ei voi olla niin pieni, että ei pysty istumaan, ei pysty pitämään kiinni. Että kyllä vähän on se istuntapuoli siellä ensimmäisenä. Ja, no jos jännittää, niin siinähän on sitten apuvoimaa vanhemmat mukana ja näin. Mutta kokeneempana sinne sitten lähtee jo harjoittaa sitten vähän jo vaikeampia kiemuroita. Ja mitä tuolla ratsastustunnilla sitten tapahtuu? No siellä mennään eri askellajeja. Eli aloitetaan yleensä käynnillä ja pysäytyksillä ja no, sitten edetään sinne raviin ja siellä tehdään sitten siellä ravissa puomeja, pujotteluja ja sitten volttiympyröitä ja sitten siellä siirrytään laukkaan ja esteisiin ja sitä mukaan käydään myös siellä maan pinnallakin, että välillä tulee tippumisia, mutta taas aloitellaan uudestaan. Ja leikkejä tosiaan paljon, eli ollaan peilileikkiä ja maamerilaivaa ja mustaa miestä ja näitä. Että ne tykkää yleensä näistä, kun kysytään mitä halutaan, leikitään. No teillä näiden ratsastustuntien lisäksi oli sitten leiritoimintaa kesällä. Joo, eli kesäisin on muutama viikko leirejä. Ne on nyt aika lyhyitä, että 3 päivän leirejä on nyt jatkossa sitten tiedossa. Ja se on tämän ikäluokalle tosi pitkä aika jo, eli ne rupeaa sitten väsymään. Mutta sitten on raviponileiri on kanssa, joka vuosi pyritty toteuttamaan. Tosiaan viikkotunnit on niinku 3 kertaa viikossa, että noiden Shetlandin ponien huumori ei aina riitä siihen, että joka päivä mennään sit ympäri vuoden. Että näin käy siinä sitten välillä. No entä sitten sellainen henkilö, kuka haluaisi aloittaa Shetlandin poni ratsastusharrastuksen, niin mitä hänelle sanoisit? No oikeastaan aloittaisin silleen, että tänne tulee vanhemmat ilmoittautumaan lastensa kanssa, että ne on itse ensiksi ratsastanut pienempänä ja haluavat, että heidän lapset sitten kokeilisi tämmöisen ihanan harrastuksen. Ja siitä se sitten lähtee ja yleensä sitten pikkulapsista, jotka oikeasti haluaa ratsastaa, niin jatkaa sitten isommilla poneilla ja isommilla hevosilla ja niin pitkälle. Ja osaahan tietenkin lopettaa, mutta voi alkaa vanhemmassa iässä uudestaan. Että. Aivan. Näin, meidän lapset aloittaa ja sitten ne sieltä kasvaa isompi. Nämä on niin mukavia nämä Shetlandin ponit, kun ne on niin matalia, niin pystyy pienemmätkin harjaamaan jopa päästä. Et yleensä isompi poni on jo, että ei meinaa ylettyä sinne päähän, kun jalkoja vaan joutuu harjailemaan. Moni tykkää tuoda lasta sen takia ihan, että pääsee kosketuksiin sitten sen elävän ponin kanssa ihan hoitopielessä. No kuinka sitten toimia, jos haluaisi aloittaa ratsastusharrastuksen täällä Aamuyön hevostilalla? Meillähän on kotisivut ja siellä on yhteystiedot, on sähköposti ja puhelinnumerot. Ja varmimmin saa puhelimella kiinni, koska
minä täällä ulkona ja tallissa pyörin aika pitkään sitten päivän aikana. Just. Ja mennäänkö sitten ihan ensimmäisenä, niin lähdetäänkö tuonne ratsastustunnille mukaan vai tullaanko tänne tutustumaan vähän paikkoihin vai miten se sitten käynnistyy se uuden harrastajan toiminta täällä? No sekä että. Eli ilman muuta saa tulla katsomaan tuntien pitoa, saa tulla ponien kanssa tähän touhuamaan tuntipäivinä. Ja siitä sitten voi suoraankin lähteä ratsastustuntia varaamaankin jo sitten. No minkälainen harrastus Elsi Shetlandin poni ratsastus on? Se on tosi kiva harrastus, monipuolinen ja ne settikset on aina tosi kivoja, erilaisia aina joka päivä. Mikä siinä on parasta? No ne settikset tietenkin, että saa olla hevosten kanssa. Ja... No sitten ratsastustuntien lisäksi teillä liittyy jonkin verran siihen hevosten hoito, tai ponien hoitoa. Joo. Voisitko kertoa siitä jotain? No joo, aina tietenkin ponit pitää hoitaa ennen tuntia ja tuntien jälkeen ja vähän muutenkin sitten harjata ja katsoa kaviot ja varustaa tietenkin. No ponien lisäksi sitten, niin ootko tutustunut muihin harrastajiin? Joo, on tietenkin. Täällä on tosi kiva talliporukka meillä ja muillakin tallilla sitten on kivoja tyyppejä. Niin. No mitä sanoisit sellaiselle ihmiselle, kuka miettii, että tulisi harrastamaan tänne settisratsastusta? Niin mitenkä tsemppaisit mukaan? No jos yhtään on kiinnostusta hevosia ja eläimiä muutenkin, niin sitten ehdottomasti kokeilemaan. Ja tämä ratsastusharrastus ei pelkästään jäänyt vissiin harrastukseksi sulle? Joo, meillä on mun pikkusiskon kanssa just ostettiin oma hevonen puoli vuotta sitten suunnilleen. Ja tosiaan sen kanssa sitten käydään valmennuksissa ja tälleen. Nea, pystyisitkö kertomaan ratsastusharrastuksesta? No, mä käyn välillä täällä ratsastamassa noilla isoilla Suomen hevosilla. Ootko harrastanut aikaisemmin poniratsastusta sitten? Joo. Ja siirtynyt sitten Suomen hevosten pariin? Joo. Missä iässä siirryit Suomen hevosten pariin? No, ehkä pari vuotta sitten. Olitko minkä ikäinen silloin? No, ehkä joku 10. No, milloinko sä sitten aloitit sen settisharrastuksen? No, ehkä jos 6-9 vuoteen 8. No minkälaisia juttuja siinä pitää ottaa huomioon, kun vertaa vaikka ponilla ratsastamista ja sitten tuollaisella isolla hepaalla ratsastamista? No iso hevonen on niin kuin isompi ja sitten se voi mennä kovempaa. No entä sitten niitä juttuja, mitä olet oppinut tuolla vaikka ratsastustunneilla sitten settisten kanssa, niin onko ne sellaisia, mitä sitten noiden isojen hevosten kanssa niin pystyy esimerkiksi just laukan nostaminen tai tämmöinen näin? Niin... No joo, kyllä niitä pystyy. Soveltaa ikään. Joo. No mitäs nyt kesällä? Meinasitko osallistua leirille? No mä tulen leiriavustajaksi tänne. Okei. Minkälaista se avustajahomma on? No tosi kivaa. Ja saa olla ponien kanssa. Mitä siihen kuuluu? No hoitaa poneja ja kai mä jakaa heiniä ja vesiä.